On lokakuu 2010. Maiju on matkalla Lontooseen edustamaan Suomea cosplayn Euroopan mestaruuskilpailussa. Tilaisuus on ainutkertainen. Seurasin Maijua hänen matkallaan, joka ei johtanut vain itäiseen Lontooseen, vaan myös syvemmälle itseen, minuuteen. Joskus on pukeuduttava cosplaypukuun ja lennettävä, jotta voi löytää vastaukset elämän suuriin kysymyksiin. Kuka minä olen? Miksi minä olen? Ja mikä huipulla odottaa? Tää alkaa hyvin. Noniin. Sä oot liian hidas. Raskaan lentomatkan jälkeen Maijun on vielä käytävä messukeskuksessa selvittämässä kilpailupäivän aikatauluja. Hän saa myös yllätyslahjoja Eurocosplay-kilpailun järjestäjiltä. Onko vähän siistiä? Oo! Ihanaa! Mitä ihmettä? Illalla kilpailijoille on järjestetty tutustumistilaisuus ja tarjoilut messukeskuksen kokoushuoneessa. Ihan sikasiistiä. Jos vaan seinustää sillä koko viikonlopun, ei mitään kisaa. Maiju nauttii maisemista ja hyvästä seurasta. Aamulla herätyskello soi 5. Kenraaliharjoitukset alkavat 7. Aamupala oli hyvä. Siinä oli liikaa rasvaa ja sokeria, mutta tosi hyvä. Nyt siis vielä mahtuu nahkahousuihin ja nahkaliiviin. Kaikki on hyvin. Ihan hyvät fiilikset. Vähän jännittää jo. Mut ei liikaa. Mitä mieltä sä oot kilpakumppaneista? Ihan tosi siistiä porukkaa, ainakin ne, kenen kanssa on puhunut. Ei kerennyt, kohta jäi suustaan kiinni mielenkiintoisten tanskalaisten kanssa. Niin sosiaalisoimaan kaikkien kanssa, mutta ne kaikki kerran kerkes jututtaa, niin tosi fiksua porukkaa. Ja ihan hemmetin hienoja puhuja. Maiju pääsee kokeilemaan lavaa vasta viime hetkillä. Stressi alkaa kasvaa. Ihan. Nyt on niinku se fiilis, että kaikki on ihan Hiljaa lentokone. joo. Huono olo, huono ihan esitys menee ihan huonosti. Kaikki kuuluu paljon esitys viulla. Ottaa päähän. Ihan sikana. Ei lähde. Millä lähtis? En tiedä. Mitä ei oo tehtävissä. Tossa olisi toi Thems. Joo. Se vaikuttaa aika kutsuvalta.
10 minuuttia tuomaroinnin alkuun. Mitkä on fiilikset?